Mulla on tosi monesti tullut videoihin kysymyksiä, että onko tämä Imaksen puku hyvä. Imaks. Ja sitten myös Facebookissa on tullut vastaan. Ihmiset keskustelee tästä ja ajattelin, että no minä kerron, että mikä tämä on. Tämä on kestotestissä ollut mulla 5 vuotta. Ja käydäänpä läpi ongelmat, mitä tässä on. Tämä takki on mulla ollut käytössä koko ajan. Nämä housut on lähes uutta vastaavat, koska tämä puku ei hengitä ollenkaan, niin mä en ole tämän sillä lailla käyttänyt kokonaisuudessaan. Oikeastaan pelkkää takkia. Ja no, jos ei liikuta, niin voi olla ihan hyvät housut, mutta ei ole kyllä, jos yhtään kävelee pilikille niin kuin normaalisti kuletaan, niin ei ole kovin hävi. Ja nämä alkaa nämä housut. Jotenkin tuntuu, että ne kosteus jää tänne sisälle ja kylmä tulee ja ei ole hyvä. Ja tämä takki on, mä valittin itselle sopivan takin, kun ostin. Ja meinasin, no en tehnyt, mutta kävi mielessä, että olisiko pitänyt kokoa pienemmät housut ottaa. Tämä kombo ei niinku itsessään oikein ole sopiva. Jos se on isomahainen ukko, niin sanottu aikuinen mies, niin nämä housut on sopivat, mutta se takki ei välttämättä mene kunnolla kiinni. Tässä on housut ehkä niinku numeroa liian isot. Tsekataanpa tämä takki läpi tässä kohtaa. Siellä on oikealla puolella tommonen läpällinen tasku, tarnauhakiinnitys ja siellä lämmittely saa käjet tuonne taakse. Ja vasemmalla puolella sama homma. Rintatasku on kans läpällinen. Sinne mahtuu jotain pientä. Eipä siinä paljon muuta olekaan sitten. Sisäpuolella on tuo yksi povitasku, missä on tuo vetoketju. Siellä on avaimet monesti. Aika pahasti on revennyt kainalot tässä. Tuossa kun kävelin, justiin tämä kainalo oli aika kylmä. Sattui tuulemaan tuolta suunnasta. Molemmat kainalot on auki ja hiasuut on revennyt ja sieltä on revennyt. Musta on, tää on viimeisen vuoden aikana ehkä mennyt tullut puolet näistä tuhoista tässä takissa. Jotenkin alkoi varmaan tullut mitta täyteen tälle. Joka paikasta on oikeastaan revennyt ja ompeleet lähtee ja selkää ammuttu varmaan haulikolla niin iso reikä tuossa ja en tiedä. Huppu lähtee irti, vetoketju kiinnitys siinä. Sen saa nätisti pois halutessaan. Että tämmöinen takki. Täällä takin sisällä on tämmöinen kiristys. Tai ei voi kiristää, mutta tämmöinen, että menee ihoa vasten hyviä. Kevättalavella ei tarvitse käyttää hanskoja ollenkaan. Mulla ainakin pysyy kädet ihan lämpimänä. Täältä niin kuin näkyy, niin on revennyt ompeleet tuolta ja hihasuut on revennyt. On revennyt monesta kohtaa ja tommosia yksittäisiä nyt on. Täällä on pitkästi auki tämä. Sitten vyötärö. Kiristys. Tämä on oikeastaan yllättävän ylhäällä. Jos ei käytä näitä housuja, on jotkut normihousut, niin tämä kiristys on liian ylhäällä, koska silloin se saisi olla minun mielestä täällä alempana. Mutta näiden housujen kanssa se ei ole, kerta se tulee sitten kuitenkin tavallaan tuota myöten. Mutta normihousut, kun asettuu tälle korkeudelle, se kiristys on siinä, niin se pääsee vähän niin kuin tuulemaan sieltä alta. Tämä on ollut mulla semmoinen kevättakki. Eli oikein kovilla pakkasilla ja keskitalvella, niin tällä ei oikeastaan ole tehnyt mitään. Kevät hankilaan sitten, kun kävellään ja voi olla vähän takki auki ja pikkusen takkia kiinni ja semmoinen, niin silloin tämä on hyvä. Kaulus tässä on, tämä on paras, mitä minä olen oikein nähnyt missään. Tällä saa suljettua käytännössä koko ympäristö ja huppu vielä tuohon päälle. Tämä on niinku semmoinen ominaisuus, mitä minä tästä takista tykkään kaikkein eniten. Vetoketjut on jykevään. Tämän kanssa ei ole koskaan ollut mitään ongelmia. Nämä on paljon käytössä. Tämmönen ilmestys. Ja housuissa on kiristys täällä. Saa lahkeen kiristeltyä. Hyvät puolet tässä takissa on korkeat kaulukset,
hyvä huppu, vetoketjullinen povitasku, toimiva vetoketju. Ja nämä lämmittelytaskut. Huonoja puolia, heikko laatu. Ja vetoketjutaskuja saisi olla enempi. Mielellään tännekin puolelle vetoketjutaskuja. Ja näihinkin, jos saisi vetoketju, niin ei haittaisi. Hyviä puolia housussa on leviät lahkeet. Saa vaikka saappaan päälle. Ja sitten se menee tänne aika korkealle nämä housut. Ei pääse tuulemaan selästä. Ja täälläkin on lämmittelytaskut. No nämä vähän alhaalla, näistä ei oikein hyötyä. Huonoja puolia on hengittävyys. No se on koko puun ongelma, mutta etenkin housujen. Tämän puvun hinta on Honkkarissa 99 euroa tälläkin hetkellä. Ja sen verran mä tästä itse maksoin. Tavallaan jälkikäteen voisi sanoa, että mulla on 100 euron takki. Näillä housulla ei, tai koko yhdistelmällä, jos tarvii kävellä, niin ei oikein toimi. Ennemmin laittaa jotakin muuta housuja. Käytännössä 100 euron takki on. Ja 5 vuotta. No aika hyvin on kestänyt. En tiedä, voisi kestää paremminkin. Nyt on alkanut ompeleet repiä joka puolella. Ja pelkästään takista 100 euroa en ehkä maksaisi. En ostaisi ehkä uudestaan. Mutta muuten on kyllä ollut ihan tyytyväinen. Tämän näköinen se on toiselta puolelta. Käy katsomassa Instagram tai minä tulen sinun pilkkipaikoille pilkkimään.